Tervetuloa lumen ja pakkasen keskeltä yleisurheilutunnelmiin ja messu- ja urheilukeskukseen tänne Tampereelle. Kyseessä on perinteinen tähtien kisa ja samalla Suomi-Italia hallimaa-ottelu. Mika Lehtimäki, mihin mielenkiinto kohdistuu tässä kisassa? No, ensimmäinen iso kisa Suomessa hallikaudella ja vastuksena Italian maajoukko, joka juuri sopivaa kovaa, erittäin kovaa tasoa, mutta tietysti meidän kärki tavoittelee täällä Torino EM-halli rajoja. EM-hallikisat maaliskuun alussa todellakin Italiassa. Keneltä urheilijoilta me voimme odottaa tänään hallin rajojen rikkomista? No, tietysti meidän pikajuoksu kaksikko 60 metriä Joni Rautanen, Jarkko Ruostekivi on juossut jo sadasosan päähän, joten on luonnollista, että täällä olisi sitten seuraava kova yritys. Visa Hongisto itselleen vieraalla 400 metrin matkalla, mielenkiintoinen nähdä tänään. Petteri Laks pituusypyssä ehdottomasti, Juha Sonk 60 metrin aidoissa on jo rajan tehnyt, mutta varmasti pyrkii uudelleen juoksemaan tuon rajan alle. Ja sitten ehkä tämän Torinon porukan ulkopuolelta niin mielenkiinto tänään Jukka Keskisalo palaa vuorilta alas ja esiintyy meille. Lähdetään seuraamaan, kuinka tähtien kisassa tänä vuonna käy, ja Tapio Suominen, ole hyvä. EM-kisoja ajatellen pelin henki on selvä. Kaikki rajan rikkoneet suomalaisurheilijat lähtevät halutessaan kuukauden kuluttua kilpailtaviin halli EM-kisoihin. Ensimmäinen kilpailulaji ja samalla matka naiset 60 metriä, siinä ratajärjestys. Sei Omojuva ja Jasmin Svola maaottelun ulkopuolella. Radalla 3 ja numerolla 2 Italian Martina Giovannetti. Tässä sinisessä Italian edustusasussa hyvä juoksija 7.38 tänä talvena. Hänen vierellään Jenna Jokela numero 3. Nuori Nakkilan Vireen urheilija, vasta 18-vuotias. Kehitystä on Juha Flinkin valmennuksessa tapahtunut. Sitten Maria Aurora Salvagno, 7.40. Mainitaan Jokelan talven paras, 7.55. Ja Sari Keskitalo, toinen suomalaisjuoksija, joka avasi Haaparannassa aika nihkeästi 7.64. Huomion arvoista on se, että Johanna Manninen reisivaivojen takia ei ole kisassa mukana. Johannalla vapautettiin Issi ja Sermon kulkua molemmista takareisistä ja toivotaan, että Johanna kerkeää tuosta sitten kesän koitoksi. Näin me toivomme, ja nyt katsotaan, kuinka maaottelu lähtee ja samalla tähtien kisat naisten 60 metrin kilpailulla käyntiin. 6 juoksijaa, 2 sisintärataa maaottelun ulkopuolella, italialaiset tilastojen valossa suosikkeja, mutta juoksuja on takana tältä talvelta niin vähän, että niihin ei kannata juuri tuijottaa. Valmiit. Ja kyllä siellä siniasuiset terävämmin tulevat. Giovannetti tällä hetkellä ykköspaikassa kiinni. Hyvin juoksi myös sisällä Sei Omojuva, joka on kuitenkin maaottelun ulkopuolinen. Maaottelupisteet menevät tässä selkeästi Italialle. Giovannetti, Salvagno, kisan kärki kaksi. Sari Keskitalolla erittäin huono lähtö, joka on se Sarin perusvirhe, että silloin kun Sari saa lähdön kuntoon, niin 60 metriäkin voi kulkea, mutta tuolta takamatkalta ei pysty nousemaan. On erittäin tiukoilla. Jenna Jokelan kanssa paras suomalainen on Sei Omojuva kuitenkin sisäradalta, joka juoksee varmasti lähelle omaa ennätystä. Kisavoittaja Maria Aurora Salvagno. Ja aika on hänen ennätyksensä 7.39. Tässä avausmatkan tulokset. Suomalaiset jäivät kauas EM-kisarajasta, joka on 7.37. Ja maaotten ulkopuolella Sei Omojuva suomalaisista paras. Maaottelun ohella täällä käydään myös tähtien kisaa. Ja yksi iltapäivän tähdistä saattaa olla tässä. Hän on jamaikalainen Giovanni Jarrett, pituusnainen, jo ennätys on ryhmän paras. Ulkoa peräti 6.66. Tämä hyppy näytti yliastutulta. Tarkkaan katsotaan. Valkoinen lippu nousee ja hyppy on varsin pitkä. Ainakin pidempi kuin tässä kilpailussa aikaisemmin kertaakaan. Italian Tania Vicentino johtaa kisaa hypättyään avauskierroksella 6.18. Jarrett kisan kärkeen 6.34. Seitsemän maaottelun ulkopuolella
Myös miesten maaottelun ensimmäinen laji on 60 metriä ja tässä listaa mielenkiintoisia nimiä. Ennen kaikkea Jarkko Ruostekivi, joka on tekemässä paluuta 1,5 vuoden tauon jälkeen. Ja toki Joni Rautanen, Suomen mestari hallista 60 ja kesän 100 metriltä. Kyllä, kumpainenkin tällä kaudella 1/100 sekunnin päässä tuosta Torinon EM-hallirajasta, joten tästä juoksusta sitä olisi syytä odottaa. Kummallakin vielä pikkusen takkunut tuo lähtöpuoli, jos lähtö nyt natsaa kohdalleen, niin hyvä tulee. Italialaiset erittäin kovaa vastusta, kaikki kolme mukana olevaa italialaista, myöskin Donati, joka on maaottelun ulkopuolella juossut tällä kaudella erittäin hyvin. Italialaiset ovat ehkä aavistuksen suosikkeja, mutta mitä tekee sitten tämä mies Jarkko Ruostekivi, joka 2 vuotta sitten oli hurjassa iskussa, silloin 60 halli EM-kisojen välierässä, juoksi 100:10-34, nivusvaivat veivät sitten hänet sairastuvalle pitkäksi aikaa, mutta nyt hän on tekemässä paluuta. Mielenkiintoinen miesten 60 kaiken kaikkiaan. Rautanen rata 3. Ruostekivi rata 5. Tässä on myös 4 juoksijaa maaottelun ulkopuolella, joten 8 rataa kaiken kaikkiaan täynnä. Maaottelumiehet keskimmäisillä radoilla. Rata 3 Rautanen, rata 4 Di Gregorio, 5 Ruostekivi ja 6 Jacques Raparelli. Di Gregorio on juossut tällä kaudella jo 6.64, joka on hyvä kansainvälisen tason tulos. Kohtuullisen hyvin suomalaiset pääsevät telineistä ylös, mutta sen jälkeen italialaiset menevät kaksoisvoittoon. Keskeltä Di Gregorio, vai oliko maaottelun ulkopuolinen Donati ykkönen, mutta vauhdikkaasti tultiin kaiken kaikkiaan. Hyvä juoksu myös suomalaisilta. Kyllä, tuossa Jonille ainakin uskaltaa luvata EM-rajan, niin lähellä oli kuitenkin, jos tuo kello pitää paikkansa 6.63. Joni juoksee varmuudella ja kyllä myöskin Jarkko on hyvin lähellä tuota EM-rajaa. Ruostekivellä selkeästi heikompi lähtö kuin Rautasella. Ruostekivi tulee lopun lentäen ja saavuttaa jonkun verran ainakin Rautasta keskinäisessä kilpailussa, mutta varmasti kauden parhaisinsa miehet. Hyvä juoksu. Voittoaika 6.63. Hyvä juoksu myös suomalaisilta. Tässä miesten 60 metrin tulokset, hyvätasoinen juoksu jopa kansainvälisellä mittarilla. Joni Rautanen juoksee ennätyksensä 6.70 ja Jarkko Ruostekiven paluu sujuu mukavissa merkeissä. Molemmat miehet alle halli EM-kisarajan. Joni Rautanen, onnittelut, oma ennätys 6.70. Mitä sanot juoksustasi? No kiitos, kyllä oli semmoinen ihan tasapainoinen juoksu, ettei jäänyt normaalia enempää lähössä, ja sitten oli tosi kovat italialaiset siinä lopussa kirittämässä, niin ne sitten avitti oman hyvän juoksun lisäksi sitten uuteen ennätykseen ja EM-rajan alle. Niin todellakin, EM-raja meni rikki ja näyttävästi vielä. Mitä tämä kertoo kunnostasi? No kyllä se kertoo semmoista, mitä on suunniteltukin, että kisa kisalta saisi 100 sosia napsittua pois. Ja ainakin nyt vielä näyttää hyvältä, että toivottavasti sitten pääsisi vielä sinne alle 6.70 aikoihin. Ennen EM-kisoja luvassa vielä SM-kisat, mitä odotat sieltä? No mestaruutta lähdetään puolustamaan ja totta kai siellä on hyviä kilpakumppaneita, niin kyllä toivon, että ennätys sielläkin hilautuu jo alaspäin. Mutta maltilla mennään ja koitetaan pysyä tämä talvikausi terveenä, niin on hyvä jatkaa sitten kesää. Naisten pituuskilpailu on 3. hyppykierroksella. Ja suuria muutoksia ei ole tapahtunut. Nyt hyppyvuorossa hallitseva Suomen mestari Noora Pesola. Toisella rikkoutui 6 metriä ja nyt sitten siihen reilusti senttejä lisää. Ja tulee, jos valkoinen nousee, kuten nousee, selvästi Nooran paras hyppy tähän kilpailuun. Tämä oli ensimmäinen hyppy Nooralla, joka nousee tuosta lankulta ylös, eikä me ponnistus sillä tavalla läpi. Ja heti tulee senttejä tuonne 6 metrin toiselle puolelle. Halli EM-raja, kerrataan se vielä, on aika kova, 6.40, mutta sitä kohti Noora Pesola pikkuhiljaa hivuttautuu.
6-15. Sijoitus ei muutu, mutta tulos kohenee 11 sentillä. Hyvä näin. Tässä Italian Tania Vizenzino. Näette ruudusta kisassa kakkosena, maaottelussa ykkösenä. Jarrett hyppää maaottelun ulkopuolella luonnollisesti. Vizenzino tänä talvena jo 6.38, ei ole ihan parasta tekemistä löytänyt vielä täällä. Tämä hyppy on hyväksytty ja se on aika lähellä tuota hänen kisan parastaan, joka on siis 6.18. Nuori 22-vuotias urheilija. Aavistuksen läpi menee vielä hänenkin hyppäämisensä, joka on aika tyypillistä näin kauden alussa. Silti mittaa tulee kohtuullisesti. Kyllä, 6.16. 6.16 hän on maaottelun kärkinainen. Ja sitten saadaan suomalaisten vastaus Oskari Fröseen. 15-kertainen Suomen mestari, kun lasketaan halli ja ulkokisat yhteen. Ja Oskari ylittää myös 2.19 toisellaan. Se on hänen kauden parhaansa, joskin kisoja ei ole takana kuin kaksi, mutta suunta on oikea. Suunta on oikea, 2.12 ekassa, sitten 2.15 ja nyt 19, ja ei tämä varmasti jää viimeiseksi sanaksi. Korkeushypyssä mennään tässä vaiheessa 3 sentin korotuksiin, niinpä rima on nostettu 2.22, jonka muuten Oskari Fröseen tulee jättämään väliin. Hän keskittyy jo tuohon EM-hallirajaan, joka on sitten seuraavana odottamassa, mutta Italian Filippo Campioli jatkaa kisaa jo tästä korkeudesta ja vankistaa ykköspaikkaansa. Hän menee ensimmäisenä ja toistaiseksi ainoana yli. 2.22. Korkeuspaikalla Göteborgin EM-kisojen 6. Italian Nicola Ciotti. Ennätys on ihan kelvollinen. Hallissa 2.31. Nyt toinen yritys 2.22 ja toisena yli tästä. Eli italialaishyppääjillä korkeuspaikalla kaksoisjohto. Kyllä, ja ehkä vielä EM6 kovempi saavutus Helsingin EM5 maailmanmestaruustasolla. Ja täsmälleen samat ennätykset kuin Frösenillä, 2.30 ja 2.31 sisällä. Miesten korkeudessa ratkaisun hetkiä. Filippo Campioli, 3. yritys, 2.25, pudottaa, mutta hän johtaa tässä vaiheessa korkeuskilpailua, koska hän ylitti 2.22 ensimmäisellä. Korkeushyppy paikalla, jännät hetket. Oskari Fröseen, 3. yritys, 2.25, se on EM-halliraja. Tämä nousee selkeästi parhaiten riman päälle, mutta tuoriman tullessaan myös alas. Oskari jää tulokseen 2.19. Suomen toinen edustaja Niko Kyyhkynen tulos tänään 2.15. Korkeuspaikalla Nicola Ciotti. Campioli ja Fröseen ovat jo kolmesti pudottaneet 2.25. Campioli edelleen kisan kärjessä, joten voittaakseen Ciottin täytyisi ylittää. Maaottelussa kaksoisvoitto menee joka tapauksessa Italiaan. Järjestys on vielä hetken epäselvä. Tämän jälkeen ei ole. Ciotti on maaotteluvoittaja ja tulos vähintään 2.25. Nyt liikutaan jo ihan kelpo tuloksissa. Miehet 400 metriä. Ratajärjestys siinä ruudussa. Antti Toivonen maaottelun ulkopuolella. Pirkkahallin ratahan on mitaltaan 300 metriä. Siksi lähtö on tuolta takakaarteesta. Omilla radoilla joka tapauksessa juostaan läpi kisan. Siinä Italian Matteo Galvan. Mielenkiintoinen kaveri. Tällä kaudella 47-37 ja sitten Visa Hongisto, joka näin talvikaudella juoksee 400 metriä. Arvokisoissahan ei 200 metriä enää kansainvälisellä tasolla juosta.
Halli EM-raja tällä matkalla 47-50 tällä pitkällä radalla. Mitä sanot, Mika? No se on juuri sopiva tavoite tähän juoksuun Visalle ja olisi hyvä tulos. Siinä mukana kaksi italialaista juuri sopivan tasoisia miehiä, 47-37 kalvan tällä kaudella. Ja vielä kaksi Visaa nuorempaa juoksijaa, 19- ja 20-vuotiaat, joten varmasti Visaa motivoi voittaa tämä kisa. Siinä olisi hyvä tavoite kerrassaan. Maaotteluvoitto Janne Mäkelä on Suomen toinen edustaja. Akillesvaivat on voitettu. Hän on viivalla. Ja uloimpana siis Antti Toivonen, Turun Urheiluliiton juoksija. Hänen takanaan siis Visa Hongisto. Italialaiset sisällä Domenico Fontana ja siinä suomalaisten välissä Matteo Galvan. Hongisto avaa varsin vahvasti, mutta siitä huolimatta nuori mies Galvan tulee siihen aivan tuntumaan ja sisällä Domenico Fontana juoksee Janne Mäkelän kiinni. Hongisto edelleen varsin terävän näköisesti. Kuinka sitten tulee toinen puolikas? Tällä hetkellä näyttää siltä, että Galvan on voimakkaampi. Fontana alkaa tässä vaiheessa hieman hiipua ja 47-50, se on siis tuo EM-kisaraja. Galvan tulee maaotteluvoittoon, Hongisto taistelee kangistuenkin ja voittoaika on 46-49, mikä on hyvä. Galvan kuulettaa ja Hongiston tilanne on mielenkiintoinen, uskallatko veikkailla? Kyllä, juoksee tuo rajan alle ehdottomasti, juoksee hyvin lähelle kesällä juostua 47-02 olevaa ennätystään. Hyvä juoksu Visalta, noin 6 metriä häviää, eli tuohon kun tuommoisen 70 laittaa lisää, niin siinä on Visan aika 47-20 paikkeilla, mutta ehdottomasti rajan alla. Eli hyvä juoksu Visa Hongistolta, Matteo Galvan maaottelu voittoon. Naiset 400 metriä, maaton ulkopuolella voittoon Iso-Britannian Vicky Barr, sitten kaksi kappaletta italialaisia ja suomalaisista nopein tänään Kaarin Sturbakka. Miesten puolella 400 metriä ilahduttavasti Visa Hongisto alle EM-kisan rajan 47-29. Ja tasapainoisella vauhdinjaolla tänään Visa tuli loppuun asti hyvin lopussa kangistuen, mutta 400 pitääkin kangistua lopussa. Monivuotisen pläänin mukaan erittäin hyvässä vauhdissa ja kesällä pitää painella jo tuonne 46 sekuntia. Tulos kertausta väliin. Naiset pituushyppy maaottelussa kaksoisvoitto Italiaan, vaikka Noora Pesola kovasti haastoikin. Iltapäivän paras maaottelun ulkopuolella hypännyt Jamaikan Giovanni Jarrett. Seuraavaksi nähdään hallitsevan Suomen mestarin lauttakylän lujan Petteri Laksin halliavaus. 7.75 EM-halliraja taatusti tavoitteena. Hyvännäköistä juoksua, rentoa sellaista, hymyn kare suupielissä, joten kertooko se siitä, että ihan vielä sellaista, mitä mies itse odotti, mutta mitä sanot, Mika? Juoksu todellakin aika helpon näköistä ja se lupaa tietysti Petterin hyppäämiselle paljon. Jonkun verran läpi tulee vielä toi ponnistus, ettei päästä ihan noihin yläilmoihin niin kuin pitäisi päästä, mutta jos tuo tekniikka tuosta loksahtaa tänään, voidaan nähdä ihan pitkiä siivoja. 7.58 avaushypyn pituus. Miesten korkeushyppykilpailu päättyi lopulta Italian kaksoisvoittoon. Päivän ykkönen Nicola Ciotti. Filippo Campioli kakkonen ja Oskari Fröseen suomalaisista paras, mutta hänkin jäi 6 senttiä EM-hallikisojen rajasta. Lajivalmentaja ja valmentaja isä Juhani Evillä katselee silmä tarkkana, kuinka poikansa Tommi valmistautuu pituuspaikalla toiseen suoritukseen. Nyt on jo numero lampukin saatu rintaan. Ja vajailla vauhdilla tässä hypätään, mikä käytännössä tuo merkitys on, paljonko senttejä sitten tulee lisää, kun mennään täyteen vauhtiin. Tuossa taitaa Tommilla olla, katsotaan nyt. 14 askelta taitaa jo olla, että ei siitä nyt enää puristeta puolta metriä, mutta muutamia kymmeniä senttejä varmasti. Nyt puristetaan sinne 7,5 metriin tällä toisen kierroksen hypyllä. Avaus siis 7.53. Evillä on maaottelun ulkopuolella. Maaottelun edustajamme ovat Petteri Laks ja Juho-Matti Pimiä.
Mutta nätisti nousee nyt noin Tommin hypyt, ne on teknisesti hyviä, ainakin tuon vauhdin nyt tekniikka kestää hyvin. 7.59 ja sillä hän menee kilpailun kärkeen. Yksi iltapäivän odotettuja lajeja ilman muuta, miehet 3000 metriä. Ei ehkä siksi, että nuorten tonni vitosen maailmanmestari Remmi Liimo on mukana. Hänen piti olla jänis, mutta hän on ollut sellainen jänis, että hän on juossut muilta karkuun jo ajat sitten. Sitten tulee kaksi italialaisjuoksijaa ja sitten suomalaisryhmän ensimmäisenä Jukka Keskisalo, joka kotiutui vajaa viikko sitten korkealta Kolumbiasta. Risto Ulmalan valmennukseen siirtyvä esteiden Euroopan mestari, jonka talvikunnosta saadaan nyt sitten ensimmäinen maistiainen. Ja sellaista 8.15 vauhtia on Jukka alkumatkasta pitänyt. Aika täsmälleen 8.15 vauhtia. Kärki menee noin 7.53 vauhtia tällä hetkellä. Ja Jukalla tosiaan nämä vaikeat päivät tällä hetkellä käsillä. Kuudes päivä siitä, kun tultiin 2500 metristä alas. Ja se on nimenomaan se ajanjakso, jossa kilpaileminen ei ole herkkua, mutta hyvin Jukka tuossa nyt oman halliennätyksensä tahdissa juoksi. Italialaiset Daniele Meucci numero 2 ja Marco Salami numero 4 ovat edelleen maaottelun kärkisijoilla, mutta kaukana muiden edellä. Kenialainen 21-vuotias Remmi Liimo Diva, joka on juossut ulkona tämän matkan 7.37. Jukka Härkönen, tapahtuman promoottori, taisi parin ensimmäisen kierroksen aikana näyttää, että hiljennä hyvä mies. Muut ovat jääneet aivan liian kauas, mutta Remmi Liimoa ei näköjään tänään pidättele mikään. Maalin kohdalla hänellä on vielä 3 kierrosta, joka täällä Pirkkahallissa tarkoittaa 900 metriä. Ja tässä käydään sitten kamppailua maaottelun voitosta. Siellä on toki muitakin suomalaisia. Mikael Bergdahl numero 3 on meidän toinen maaotteluedustajamme. Mutta sitten siinä ovat Tuomas Jokinen numero 35. Ainakin suomalaisista, ja kun kaivetaan listaa esille, niin saadaan loputkin nimet selville. Jokinen pitkän huiskea kaveri oli mukana tuolla Kolumbian leirillä ylhäällä Jukka Keskisalon kanssa, kuten oli myös Matti Vireen, eli Lassen poika. Niklas Sandels on siinä suomalaisista myös numerolla 47, mutta Remmi Liimo, joka vuonna 2006 voitti junioreiden maailmanmestaruuden tonni vitosella, menee aivan yksinäisessä ylhäisyydessä. Nyt on kärkikin tippunut jo 8 minuutin toiselle puolelle olevaa vauhtia. Nyt tuosta Tuomas Jokisesta katsotaan 6.38, 2400 metriä, ja se on noin 8.17 vauhtia. Ja kyllä varmasti Keskisalon Jukan kohdalla kysymys on juuri siitä, että kun tullaan korkealta merenpinnan tasolle, niin kone ei silloin ole parhaassa kunnossa. Sen sijaan niin ikään korkealla leireillyt Tuomas Jokinen, Turun Veikkojen juoksija, joka aikanaan oli todella kova junnu lupaus, on nyt kilpailussa tällä hetkellä kakkosena, mutta tuo askeluskin kertoo siitä, että kiritaistelussa hän ei välttämättä sitten tule olemaan vahvoilla, nimittäin kohta on kiritaistelun aika, kello soi kärkimiehelle, joka on tässä vaiheessa käyttänyt 7.20, hänkin on hiukan rauhoittanut menoaan, ja Keskisalon Jukan meno näyttää juuri tällä hetkellä aika herkältä. Daniele Meucci on siinä hänen edellään, vaan eipä ole enää, Jukka irtoaa kiriin, Jokinen putoaa ja näyttävät putoavan italialaiset, kyllä tässä saadaan miesten puolella ensimmäinen iltapäivän maaotteluvoitto. Kaikki näyttäisi siltä. Aika herkän näköisesti Jukka lähti 300 metriä ennen maalia, todella vaivattoman olosti irtos, ja pikkusen aikaisemmin lähdettynä olisi jopa Remmi Liimo ollut otettavissa kiinni, mitä ero kutistuu viimeisen kierroksen aikana hurjasti. Remmi Liimo on kuitenkin kilpailun voittaja. Keskisalon kiri irtosi todella herkästi ja hyvä niin. Ja aikakin tulee olemaan ihan kelvollinen, voittoaika 8.07, joten Jukkakin puristaa alle 8.10. Ja sitten nopeasti pituushyppy paikalle, jossa toivotaan mielenkiintoisia hetkiä. Petri Laks tavoittelee tiukasti EM-hallirajaa, joka on 7.75. Toinen hyppy oli yliastuttu.
Ja nyt tulee sen näköinen veto, että tällä taitaa rajat ylittyä. Varovainen tuuletuskin jo 5 kertaa Suomen mestariksi hypänneeltä Laksilta. Hän on hallinnut kansallista kisaamista, kun Evila on ollut usein sivussa. Laksa 7-8-5 ja tällä hän lunastaa paikkansa EM-hallikisoihin. Ja sitten katsotaan, mikä on Tommi Evilän vastaus. Mies on jo vauhdissa. Ja Tommikin intoutuu tänään ihan totiseen hyppäämiseen. Hyvä suoritus häneltä. Pikkusen enemmän oli jo vauhtia, mutta täytyy sanoa, että lantio pysyy todella ylhäällä ja ilmavia on nyt noin Tommin hypyt, että tuon vauhdin tekniikka kestää loistavasti. Ja kyllä tällä hallikaudella Tommiltakin on odotettavissa todella pitkiä potkia. 7-7-8, joka sekin ylittää 3 sentillä EM-hallirajan. Eri asia sitten, lähteekö Tommi sinne. Ja palataan vielä lyhyesti tuohon miesten 3000 metriin. Maaotteluvoittoon juoksi siis Jukka Keskisalo, jonka viimeinen kierros oli todella irtonainen ja aikakin hyvä. 8.08.97 eli reilun 2 sekunnin päähän miehen ennätyksestä. Jänis Remiliimo Diva oli pitkään kaukana karussa, mutta aika lähelle Jukka lopulta pääsi. Ja kuten todettua, ihan kelpo hallikauden avaus häneltä. Jukka Keskisalo korkealta Kolumbian lämmöstä kylmään pakkaseen ja alas. Mitä sanot päivän juoksusta? No alku varsinkin oli aika tahme, mutta se ei tullut tietysti yllätyksenä, että hallikausi ja vielä hallikauden ensimmäinen kilpailu, niin se ei mitään herkkuu yleensä ole. Jäit vain muutaman sekunnin omasta halliennätyksestäsi. Odotitko tällaista aikaa vai jopa parempaa? No kyllä mulla oli niin kuin alle 8.05 tarkoitus juosta, mutta siinä tuossa lopussa pikkusen tökkässä vauhti, että italiasta rupesi katselemaan, että kuka sen vie tuon maaottelun, mutta ihan kohtuullinen kuitenkin. Muutaman viikon kuluttua halli SM-kilpailu. Lähdetkö sieltä hakemaan EM-hallirajan alitusta? No varmaan yritän juosta niin kovaa, että se menisi alliin, mutta niin ei ole kyllä tarkoitus lähteä. Että tarkoitus on lähteä leireilemään sitten tuonne rapakon taakse. Nyt olet ollut leireilemässä Kolumbiassa todellakin. Mitä tuo leiri on antanut sinulle? No ihan sitä perustyötä korkealla vielä, niin se on ihan tehokasta peruskunnon hakemista, että se on niitä pohjia kesää varten. Risto Ulmalan kanssa yhteistyötä nyt jo hieman takana, mitä se on vaikuttanut? No ihan hyvin on lähtenyt käyntiin, että tässä perusharjoittelussa nyt ei hirveitä muutoksia tullut, mutta sitten varmaan kun mennään kevättä ja kesää kohti, niin pieniä viilauksia tulee, että kyllä tietysti ainakin semmoista mukavaa vaihtelua, jos ei muuta. Mitä ne pienet viilaukset ovat, mitä teidän pitää tehdä? No, ehkä on niin kuin pyritty harjoitusta viemään molempiin suuntiin, että kevyet päivät kevyempänä ja kovat päivät sitten vauhdillisesti kovempana. Ja sitten myöskin, että vahvuuksien kautta, että me on selvästi niin kuin 1500-3000 metrin juoksia ja pyritään niitä hyviä ominaisuuksia parantamaan. Pirkkahallissa juostaan tänään myös harvemmin hallissa juostava 100 metriä, vain 2 miestä, mutta mielenkiinto Joni Rautaseen sinipaitaan, joka hyökkää Jarkko Ruostekiven Suomen ennätystä vastaan. Tuo ennätys 10.38. 60 kertoi, että Rautanen on hyvässä kunnossa ja myös juoksu näyttää sen. Etelä-Afrikan Rufan Tonder jää selvästi kakkoseksi ja aika on miehen uusi oma ennätys 10.42. Rautanen on vahvassa talvikunnossa. Erittäin hyvässä kunnossa, 10.44 ulkoradoilla Jonin ennätys. Ei ihan niin hyvä ollut ensimmäinen 60 kuin tuossa 60 kisassa, mutta erittäin vahva viimeinen 40. Etelä-Afrikan kaveri jää yli 20, niin kuin nähdään, niin puolimatkaa tullaan aika tasoissa ja kaveri juoksee vierellä 10.68, eli eroa tulee tässä loppumatkassa todella paljon. Joni saa pidettyä hyvin tuon rytmin päällä tuossa ja 10.42 lupaa kyllä erittäin hyvä ajatellen sekä hallikisoja että kesää. Petri Laks päättää pituushyppykilpailun, joka jo sellaisenaan on ollut